Jipistä puhutaan. Viidettä päivä peli oli tällä viikolla Hifki vastaan Jyppi. Peli. Ja peli päättyi 5-4. Peli päättyi Jypin torjus on tuota kohtanut Hifkin torjus ja Hifkin maailman torjus yhteistä 17. Jypin maailman torjus yhteistä 11. Jäänyt Hifkillä 2, Jypillä jäänyt yhteistä 4. Nyppi ei nyt pelaa, kun nyppi vähän nyt tuntuu tää Jypillä, että nyppeli vähän lähtee miten sattuu peli Jypillä, ei Jypillä ei suuta peli ja kun on Jypillä on peli, okei Jypillä ei suuta peli hyvin kunu Jypillä ja sillä lailla, että Jypillä pitää sujuuta peli sujuu vielä ja sujuu ja peli ja joo, mutta Jypillä ei tuo peli ihan ok, ok Jypillä. Jypin peli ihan meni ihan nappiasiaa tässä asiassa Jypille. Hifki vastaa Jyppi, okei hävittiin Jyppi, hävisi ja ei oo oikein kunnon peli Jypillä ollut nyt kunnon pelejä Jypillä ollutko ja kyllä se on se kumma, että Jypillä vähän tuo peli, joka on vähän haittunut vähän tuo peli Jypillä, että Hifki pelaa hyvää peliä, puolustaa hyvin, Hifki pelaa hyvää peliä, puolustaa hyvin ja tekee hyvää peliä kyllä Hifki, mutta Hifki vähän se puolusti hyökkää, Hifkillä on ok. Hifki puolustaa hyökkää hyvin ja halutaan tehdä peliä, halutaan pelata hyvää peliä pelata ja kielana, mutta Hifkillä ei nyt ole oikein hyvä peli, on kaffikka oikein Jypillä. Jypillä on tehnyt tämä sekoinen. Puolelle. Kyllä itse kiire on tässä itsellä kiirettä, kun pitää tehdä töitäkin ja paistii vähän vöille, niin anteeksi, vähän puhun, mitä sattuu tässä. No, Jypillä ei mene hyvin, Jypillä ei mene hyvin. Nämä pelit mennyt Jypillä. Mut Jyppi, vietää 100-vuotias synttäreitä tässä lähiaikoina. Jyppi on nyt 100-vuotias Jyppi. Täällä sanottuna Jypillä vähän 100-vuotias peli, niin miten Jypillä menee? Jyppi menee aika... No, kyllä Jypillä menee aika hyvää. Menee Jypillä ihan ok, menee Jypillä. Mutta ne peli, mitä Jyppi on nyt tää Hifki vastaa Jyppi, niin Hifki vähän nyt pelaa parempaa peliä, pelaa Hifki, okei. Okay. Mutta Hifki pelaa just tää oikea peli, pelaa Jyppi ei pitää puolustaa ja puolustaa olla parempi. Ok, tää peli oli kiukka peli, kyllä tää kiukka peli oli melkein Jypin kannalta, oli kiukka peli, ei siinä mitään. Peli on kiukka kyllä ja tälleen miettii, niin. Mutta Jypillä vaan se Jyppi pitää vähän parantaa, pelejä parantaa, pitää vähän vielä parantaa pelejä, halutaan tehdä voittoja Jyppi, mutta Jyppi vaan ei nyt pelaa kunnon pelejä, Jyppillä vähän nyt lähtee, Jyppillä nyt on vähän tuo pelikakki kai nyt oikein sujuu Jyppillä, Jyppillä vähän menee sitten sattuu tuo peli, nyt Jyppillä on vähän mennyt ja tälläin. Mutta Jyppi pitää parantaa pelejä, Jyppi pitää parantaa pelejä kyllä. Miksi Jyppi ei pelaa peliä, pelataan hyvää peliä, nyt on pelattu 19 peliä pelattuna. Ja Jypillä vähän ei pelaa hyvää peliä kyllä ja halutaan pelaa hyvää peliä pelata ja pelataan kunnon peliä, mutta Jypillä se, että Jyppi ottaa sen häviön itselleen, hävittiin peliä. Okei, hyvä, tässä on hyvä. Kiukka peli kyllä Jypin kannalta. Mutta Jypillä asia pitää palata paremmin. Puhutaan paremmin, tehdä paremmin asioita. Mutta Jypillä ei vaan nyt pelaa niin hyvää peliä pelaa. Jypillä pitää vähän olla se
jatkiinko parempi. Ja miten Jypillä pitää tehdä kaikkiinko parempi. Pitää Jypillä olla se, että Jypillä on maalivahti on ok Jypillä, mutta nyt se valmentaa Jypillä, mitä Jypillä on valmentaja. Niin pitääkö valmentaa vaihtaa, pitääkö valmentaa vähän ottaa vähän riskit kiinni ja ottaa sinne. Pelkin ottaa riskit kiinni, nyt pelataan kunnon pelejä, nyt ei tule häviä, nyt pelataan kunnolla pelejä. Ei hävitä pelejä, mutta ei, pitää vähän rakentaa, pitää vaan rakentaa se peliä sille, että mitä ikäinen on, alkaa tulota peli Jypillä. Ja sitten mitä miettii, että miten ne rakentaa sitä, että nyt pitää tosta hyökkä, tolle hyökkä, tuolta hyökkä, tosta hyökkä, syytä syytä ja kautta. Ja pitää vähän rakentaa sitä hyökkää ja puolustushyökkäys pitää rakentaa paremmin. Ja puolustus paremmin rakentaa, että tulisi paremmin se Jypillä parempi se jatkika. Kuin maalivahti ei ole maalivahti syytä, että maalivahti on karkka. Okei, maalivahti kyllä voi olla maalivahti syy, mutta aina ei ole maalivahti syy. Ja maalivahti ei ole karkkana siinä, että kiekko tulee maaliin. Kyllä, ja maalivahti pitää olla karkkana siinä olla. Kyllä. Mutta se, että Jyppi pelaa hyvää peliä, puolustaa hyviä hyökkäyviä, mutta Jypillä vaan se, että Jyppi pitäisi pelaa paremmin. Halutaan pelaa hyvää peliä, halutaan puolustaa, halutaan hyökkää. Tee vähän se, jos rakenne vähän nyt kaatuu vähän tälleen kanaan. Tää Jypillä ja se, että Jyppi pitää paremmin pelata näitä pelejä. Mut ei, se ei ole pelannut kunnon pelejä, pelannut näitä pelejä. Pitäis pelata paremmin pelata. Ei oo, ei oo pelannut paremmin pelaa niin. Pelejä paremmin pelannut pelejä. Mikä tässä nyt mättää Jypillä, että Jyppi pitää vähän parantaa. Eli Jyppi pitää parantaa hyökkäys ja puolustusta ja maalivahti pitää karkkana olla, että maalivahti, että sitten olla karkkana. Okei, se on se syy, että Jypillä pitää olla okei hyvin mennä 100 vuoteen Jyppi vielä ja tälleen Jypillä kuviot vähän. Jypillä pitää muuttaa Jypin ja miten muuttaa Jypin, että Jypin menee paremmin ja pelit menee paremmin. No, Jypillä peli, pelaa kyllä hyvä peli ja halutaan puuta, halutaan hyökätä, mutta Jypillä se vähän se rakenne vähän se, että miten me halutaan pelaa, hyökätään tuossa, hyökätään tonne. Se vähän se rakenne pitää olla parempi, sujuva, tehdä se karkkaa se suunnitelma, että hyökätään kunnolla ja puolustaa, pitää olla puolustus parempi, siis hyökkää toisena ja maailmahti vielä lisäksi olla karkkana, että maailmahti on karkka, mutta siinä voi olla maailmahti ei ole syy, että joku pelää on niin kaivaa ja osaa maaleja tehdä maaleja. Maailmahti on karkkana, mutta okei. Jypillä vähän se rakenne pitää toimia paremmin, halutaan toimia paremmin, halutaan tehdä asioita. Ei vaan tätä rakennetta tee hyvin. Ja se ehkä rakenne Jypillä on se oikein hyvä rakenne Jypillä, että Jyppi rakentaa pelejä hyvin, puolustaa, hyökkää hyvin, okei Jyppi puolustaa, hyökkää hyvin. Jypillä se rakenne ja puolustaa. Oikein ollut Jypillä. Jyppi pitää puolustaa paremmin ja puolustaa oikein. Okei, Jypillä vaan se, että Jyppi karppakaa, otetaan Jypillä esimerkki Ropa tässä esimerkkinä. Eli Ropa on ihan hyvää pelaajaa Jypillä. Pelaaja kyllä oikein Ropa. Ja silleen ja maailmasti pitää olla maailmasti jo meillä on. Voi mutta tänään niin, mutta en nyt katsoa tuota nyt tuo kaikki sekaista tuo kämppäkin vähän sekaisin, mutta ei mitään. Ei vaan, vitsi. Niin. Mut Jypillä on se, Jyppi pelaa hyvää peliä, halutaan puhuta, halutaan hyökätä. Jyppi tai vaan parata näitä pelejä, halutaan palata, halutaan hyökätä, halutaan pelata, pelata. Pitäis vähän puls, ok, hyökkä, ok, kaikki näin, mutta Jypillä vaan se, että Jyppi pitää pelata paremmin, hautaa puus, hautaa hyökätä, Jypillä vaan se, että Jyppi pitää pelata paremmin pelata. Jypillä vaan se pari, vähän kaikki Jypillä, niin Jyppi pitää vähän puolustaa, hyökkää paremmin.
Jypillä, mutta Jypillä se hyökkää ja puolustus Jypillä. Okei, Jypillä pelaa hyvää peliä, halutaan pelaa hyvää peliä. Halutaan puolustus, halutaan hyökkää. Mut joo, RPG6 kiikkaa tässä ja puhutaan Jypillä lisää vielä. Eli no moi kaikille, heippa!